Moi vaan kaikki, mä oon legendaarinen Benjamin. Ja joo, tässä videossa me ollaan mökillä taas tämän kanssa. Joo, me ollaan mökillä, kohta mennään varmaan uimaan nopea, kun aletaan. Ja ollaan syöty burgeria ranskalaisia, tässä on kuva niissä, mut joo, oli niin hyvät. Tuo on syönyt jo melkein, mut tästä tulee kuva. Joo. Nyt mennään saunaan. Ai, saunailta! Uhuu! Ja kohta lähdetään kumiveneellä tonne järven keskelle. Niin, kumilaudalla. Lähdetään tonne. Tossa on se, joo. Kohta lähdetään. Me ollaan siis tultu ehkä tunti sitten saunasta. Me nyt syödään vähän herkkuja. Joo, me katsotaan varmaan jotain ohjelmaa vielä, mutta me ei mennä ainakaan vielä nukkuu. Koska kello on vielä vähän. Se on joku 11. Vähän yli. Mut joo. Mennään ehkä. Katsotaan jotain ohjelmaa. Mennään joskus 12 vähän yli nukkuu. Ainakin tunti vielä. Joo, mä en tiedä näkyykö sitä oikein hyvin, mutta joo, me aletaan varmaan jää just nukkuu. Niin, joo. Moi, Benin fanit. Joo, niin GM ainakin mun puolesta. Ja huomenta, tai GM. Me herättiin joku puoli tuntia sitten, ollaan katsottu puhelimia. Herättiin joskus 15 yli 8 ja nyt Eemeli kuvaa mua. Joo, me aletaan katsoa Finto 5. Joo. Kello on nyt kohta joku 15 vai 9. Joo. Ja me tultiin siis nyt syömään aamupalaa. Joo, me syödään varmaan leipää jotain tällaisia. Benin fanit. Beni ei viime vuonna muistanut julkaista sen mökkivideota, niin tänä vuonna sä sit julkaist. Lupaat mulle? Joo. Joo. Joo, me saadaan leipää, laitettiin pohtimeen. Se on varmasti hyvä se sun mökkivideo. Se sun Beni Boy-kanavalle tuli se 25 seuraa spesiaali. Joo, mutta Se oli tosi hyvä. nytten syödään. No nyt Beni heittää virveliä veteen. Nyt lähtee. Sinne lens. Lups. Nyt saattaa olla kala. Katsotaan, tuleeko ahven. Olisi hyvä, että olisi ahven. Niin, tällä videolla vielä. No mikä toi on? Mikä siinä? Ruppa! Joo, tämmönen oli tää heit. Eli tilaa kanava ja tykkää videosta, jos olet tehnyt jo. Joo. Vähän nyt. Mut eikö saa muutenkin Siellä ketään jo- enää nyt? On nyt. Siellä on jotain roskikokoja. Joo, siis tää kuvaa vielä, mutta siis tilaa kanava ja tykkää videosta, jos olet tehnyt ja tilaa mun kanava. Eli Superemppu YouTubesta, sinnekin tulee hyvä mikki, kun se on sitten. Mulla on vähän olleet vielä. Tosiaan, tilaa mun kanava, Superemppu ja Benin kanava. Tää kanava, tää video tulee, me ollaan videolla. Kala ei syö tänään. Ei syö. Kalastettiin siis äsken ja nyt me ollaan vaan saunassa. Vaikka täällä on joku 27 astetta. Tai joo, niin ei tiedä vielä mitä voisi tehdä. Me äsken kalastettiin. Ollaan siis nyt Eemelin kanssa saunomassa ja uimassa. Eemeli on heittämässä virveliä. Mä tulin kuvaa tänne. Ja joo, mä mennään takas heittelemään virveliä, niin nähdään jossain kohtaa. Me tultiin nyt uimasta, me mennään katsoa Finto 5 kohta ylös. Mä otan, että Eemeli on pukenut. No ehkä mä... Saunasta löytyi tällainen. Kenenköhän se on? Nyt me siis lähdettiin. Eemelin kanssa. Joo, me mennään siis katsomaan tätä Finto 5. Tossa sauna. Moi, me ei nyt oikein tehdä mitään täällä. Me vaan kohta mennään syömään ja sitten me mennään sen jälkeen uimaan. Joo, vois mennä ehkä ulos tai jotain tehdä. Nyt me siis Eemelin kanssa. Ai niin se ja... Ne limut. Saunoi. Niin me otetaan siis nyt saunajuomat ja lähdetään saunoon. Me siis lähdetään nyt saunomaan. Tai siis lähdetään... Pidätkö nopea tätä? Joo, mä yritän. Niin mä lähdetään nyt saunomaan ja mä lähdetään tuolta saunajalle.
tänne. Joo, laitetaan tää taas siihen päälle. Pepsi Max ei oo kaupallinen yhteistyö, mutta vois kyllä olla. Mut joo, eikä nyt mennään uimaan. Täällä on vitsin kylmä. Tää on ihan super kylmä. Joo. Joo, nyt mennään saunaan. Tuossa on sauna. Sauna on tuolla. Tuolla on veneet. Joo. Sori, Ai. Pepsi Max. Ja 70-asteinen sauna. Vois mikä olla parempaa. Paitsi jääkiekko. Nyt mennään hyppäämään veteen. Pidän siis kameraa koko ajan kädessä. Mä tiedän koko ajan. Miksi tohon on tullut kaikkea tollista? Ei vitsi. Täällä on niin kylmä tuuli. En mä voi hypätä tosta. Vai mun on pakko mennä tästä hyppää. Ei kun mä hyppään. Mutta mä en saa hypätä niin korkealta, muuten mun puhelin kastuu. Oi vittu! Hyppää siitä vaan. Tästä! Ai. Kato, mä seison veden päällä. Petroppi. Venä. Tälleen. Näin. Onko nyt lähtee hyppy? Vitsi. 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Okei, mä hyppään ennen Mä suojaa. hyppään pienemmästä. Mä hyppään tästä kiveltä. Tässä ei ole niin syvä. Tästä. Ai. Hei, koita. Mä käyn viemään tänne mun puhelimen. Puhelimen roiskuu vähän vettä. Ei voi mitään. Elämästä pitää välillä kärsiä. Se on kovasti. Nyt me tultiin uimasta ja saunasta ja nyt me aletaan katsoa Emelin kanssa tai videoa YouTubesta tai jostain. Katsoa jotain videota tai elokuvaa ja syödään sipsiä ja karkkia. Joo. Siis äsken herättiin kello joku 10. Niin mä aloin nyt editoimaan vähän tätä videoa ja joo niin mitä tehdään sitten jossain kohtaa. Tultiin ulkoa ja kohta pelataan jotain lautapeliä. Niin, joo. Ja me siis syötiin äsken makaronilaatikkoa ja pelattiin sitä lautapeliä. Tuossa on Eemeli Helminen. Eemeli. Niin, joo. Katsotaan, tää on kohta valmis. Oottakaa enää ihan hetki. Nyt me siis tultiin saunasta uimasta. Nyt me syödään karkkia ja herkkua vähän. Me pelataan myös tällaista laitapeliä. Tuossa on Eemeli, siellä on myös herkkuu tuossa. Götland Yard on hyvä peli. Joo, meille tuotiin siis vielä vesimelaania. Ja nyt me aletaan pelaamaan tätä. Nyt mä voisin. Joo. Kello on nyt 15 yli 12 yöllä. Me mennään nukkua ainakin, mä menen nukkua tietenkin.